Tervehdys, minä olen Hermana Toni ja jatketaan Planet Crafteria ja meillä on aamupelit jälleen kerran. Katsotaan, onko nyt vähän parempi ääni kuin mikä aamu se mahtoi olla viime viikon puolella. Pitäisikö laittaa tonne? Niin näkee koko ajan tuolta oikeasta yläkulmasta on Terraformation Indexi. Se on kuitenkin se tärkeämpi tieto. Tuolla vasemmassa yläkulmassa lukee vain Rich Blue Sky, niin... mikä meillä oli tilanne? Backpack, exoskeletoni, oxygen tank. Eli agility bootsit voisi tehdä, jos löytää fabriikkia ja alumiinia. Jepulis. Meillä on vaan avaruusruokaa, kobolttia, superalloy. Missä mä oikein... täällä. Joo. Eli tehdään semmonen juttu, että heitetään kaikki maahan. Ja huolehditaan niistä myöhemmin. Täytyy tutkia, että tämä alus loppuu. Jas, mitä täällä oli? Onko toi sänkyjä? Tää osio on tutkittu. Hetkinen, pystyykö tän... Joo, Diko sattii jo. Niistä laina yksi ironi, kun dekonstruktaa tommosen. Oho. Okei, siinä on meidän fabriikkia. Puretaan toikin pois. Onks täällä jotain? Täytyy muuten seurata happimittaria vähän tarkemmin. Okei, siinä oli meidän alumiinia. Siinä oli kaiken näköistä muuta kakkaa. Okei, mennään käymään aluksella. Meillä on inventaario täynnä ja saatiin ainakin sitä alumiinia tuli ja sitten sitä hyvin kallisarvoista iridiumia. Olisikohan meillä... Joo, me voidaan rakentaa laatikkoa. Rakennetaan kaksikin laatikkoa. Jos toiseen heitetään tämmöiset avaruusruuat ja vesipullot ja siemenet. Ja toiseen heitetään kaikki muu roska. Niin, blueprint. Drill T2. Okei. Okay. Vai pitäisikö tänne heittää iridiumi? Se on kuitenkin... Joo, ja fabriikkaas. Mitä mä selitän? Joo. No niin, heitetään tänne nämä tärkeimmät. Näitten kanssa iridiumi ja fabriikkia, koska ne on harvinaisempia. Ne tonnen loput. Olis muuten ehkä voinut tehdä ton happipullon ja... No lähinnä happipullon tänne. Olisi voinut tutkia pidemmälle tää alusta. Tai pidempään. Mä luulen, että ei tääkään kovin suuri voi olla. Jep. Kaikki vaan tyhjäksi ja näyttäisi olevan uraania. Näkyykö seinillä mitään? Okei. Hei, toi näyttääkin. Hitter T2. Riittääkö enää tila? Ei riitä. Okei, palataan. Hetkinen. Ei kannata eksyä. Voi persi, se oli tosta oikealle. Sitten suoraan. Ja joo. Täällä on näköjään joku myrsky tullut sillä väliin. Okei. Mitä jos tunketaan tänne vaan tämmönen
erikoistavara heitään. Oho. Okei, tästä ei tule mitään tästä mun varastoinnista. Okei, tunketaan tänne arvokkaita. Noni. Tänne tunketaan peruskamaa. Oho. Oliko täällä vielä tilaa? On täällä tilaa, laitetaan tonne. Oho. Tämä on muuten aika paha painaa, että nurkasta niin heitä rupeaa heittelemään vaan tavaraa niin kuin ympäriinsä. Itse asiassa vesipullo. Sen voisi syödä, juoda. Ja avaruusruuan syödä, noin. Nää nopeuttais muuten meidän kävelyä. Voisi olla ihan kiva. Eli mitä siihen vaadittiin? Pari alumiinia ensinnäkin. Aania fabriikkia oli ainakin. Oliko se nyt tossa laatikossa? Yes. Dori, niin meillä on plus 15% semmoista. En oikeastaan varmaan edes huomaa, että. No, mut sillä mennään. Jos. Nää on ihan. No. Aika turhaa painolastia, ettenkö sanoisi. Oho. Aina mä rupean tuolta inventoorista vetään tänne laatikoihin näitä tavaroita. Mikäs Open Fusion Reactor? Fusion Reactor? Mitähän toi voi tunkea? Message. Bla bla bla. On we are on 17 day of space travel to stigma. Ehtiikö tää lukee edes? Okei, elikkä joo joo, niitten alus tuli alas. Okei joo, niitten alus tuli alas ja siellä on myrskypinnalla ja suunnilleen niin. Toivottavasti ne selviää. No, en tiedä, ei näytä siltä, että olisi kukaan selvinnyt. Toisaalta täällä ei ole ruumiita. Okei. Pitäisikö rakentaa tähän, niin ainakin blueprints. Koska meillä on näitä. Microchip mining speed. Käytetään nämä mikrosirut. Näistä saa jotain uusia rakennusvaihtoehtoja. Mä en tiedä. Agility Boots T2. Superalloy. Mining speed. Ei mitään kovin hyödyllistä sinällään. Onks meillä silikoonia? Oh. Voisi rakentaa näitä hiittereitä lisää. Nopeudetaan tätä terraformausta hieman. On vieläkin silikoonia. Joo, ja iridiumia yksi kappale tosta, niin saadaan vielä yksi heitteri. Eikä sähkökään loppunut. Ja drillejä ulos. Et loppu sähkö. Eli tarvittaisiin kobolttia, silikoonia, oliko ironia? Jotain sellaista. Aurinkopaneelit sojottaa ihan random suuntiin, mutta no, ei sen väliä. Niin, vegetubeja voisi muuten tehdä kanssa. Tarvitsisi vaan löytää tätä.
Mitä siellä? Ice. Magnesium iron. No. Onks meillä inventaariossa runsaasti tilaa, niin ei kai siinä. Otetaan tosta. Magnesium ice. Tääkin oli magnesiumia. Oliko se yksi aines muuten? Ironi. Jep. Taitaa olla sitten ironi meillä vähän sen sellainen ongelmallinen. Toi näyttää ironilta. Jepulis. Tuolla on lisää ironia. Ja happimittaria voisi pitää silmällä. Ihan oikeesti. Onks toi iron? No. Joo, toi näytti kans ironilta, mut silikooni näyttää ihan samalta melkein. Jep. Oho. Niitä pystyy rakentamaan noin paljon. Oxygen multiplier seed. Eli mä en tiedä sitten onko noista. Jos laitetaan tähän niinku toi. Se alkaa tuottaa 0,15. Mutta onko näistä niinku 0,23? 0,23. Kyllä nekin tuottaa. Kun toi, toi lukee Oxygen Multiplier, sitten on toi ikoni, niin vähän niinku hämäävää, että lisääkö se vaan sen toisen tehokkuutta. Mut se varmaan tuottaa sen itekin. En mä tiedä. Ehkä jos lisäisi näitä perussiidejä tänne, niin saattaisi näitten teho nousta. Kun ei tunne tätä systeemiä yhtään. Mitä? Oliko siinä joku... Hei, ne laatikot voi nimetä. Siistiä. Mikä tää oli tää Satisfactory? Niin siinähän niillä kesti niillä hiton pelintekijöillä ties kuinka kauan, että saatiin noi nimikyltit. Peliin yleensäkkää. Mut tää on jo tämmöisessä aikaisessa vaiheessa ottaa huomioon tommonen hyvin tärkeä yksityiskohta. Sitten on tää fuusio, mut ehkä tää selviää joskus. Sitä ei pysty purkaa. Joo. Eikä totakaan. Eikä tuoleja. Mä luulen, että tää alus on nyt tutkittu. Tää tos oli tommonen. Nää ovekka ne ei aukee. Ei tuollakaan takana ole mitään. Ehkä mä julistan tän tutkituks tän aluksen. Jos mä vaan pystyn enää löytämään täältä tietä ulos. Kai se oli siinä. Me saatiin silikon... Oho. Saatiin silikonchippejä, joo. Tikoidetaan ne. Kompassi. Mining speed T2. Mining speed T3. Okei. Okay. Super alloy.
Niin joo, Mining Speedia joo, aivan. Tota noin. Niin tota kai ei tehty. Backpack 3, tää pitäis muuten tehdä. Titaniumia, silikoonia. Okei, eli tosta kakkalaatikosta. Silikoonia, titaania, yksi alumiinia. Oliko se niin? Hydration level low. Ei. Noni. On meillä exoskeleton ykkönen, joo. Okei, kannattaisi vaihtaa Vegetube 2 noin. Magnesium, silikon. Siihen vaaditaan sitten kyllä vähän kaiken näköistä. Joo. Mut niin. Kappas täällä on pimeätä. Mut se syy, miksi me oltiin täällä, on tää alus. Joten jos se on tutkittu, niin kattois lähtis tonne pääpaselle. Shiny. Start melting at 100 NK. Mitähän toi on? Se, mä luulin aluksi, että se on kobolttia, mutta ei näytä kyllä siltä. Tää meillä loppuu vesi kohta. Loppuu vesi. Siis ihan kohta. Hai. Noin. Jätään avaruusruokaakin. Ice. Katsotaas mitä tapahtuu. 0.15 ppq. Otetaan sieltä toi pois. Noitten ei tippu. Meidän täytyy purkaa kyllä tää. Tunketaan sinne tää perus. 1.2. Tää on ihan hiton loistava tää Vegetube 2. Silikoon. Hitto. Ei ole. Mä täytyy hakea silikoonia jostain. Jep. Näkyykö jäätä? Inventory full. Jep. Okei. Hienosti toi veissi pysyy tuossa ilmassa. Vieläkin yksi aissi. 1.80. Hei, saatiinko me muuten niitä mikrosivuja lisää? Ei, kun ne tarvittiin käyttää jo. Iridiumia. Okei. Okay.
Ja täälläkin on avaruusruokaa. Okei, mä sanoin, että meidän visiitti tänne avaruusalukselle on vähän niin kuin lopuillaan. Ainakin vihjaili sellaista. Mä luulen, että meidän on parempi käyttää nämä resurssitäkkiä täällä. Se mitä voidaan. Niin, tekee noita vegetubeja ja hiittereitä tänne. Kerätään nyt jokainen mahdollinen resurssi. Ei se ollut mikään. Indoor ladder. Hei joo, lisää virtaa. No, haetaan yksi koboltti. Okei, nyt alkaa iskeä sellainen juttu, että pakko korjata nää, että osoittaa kaikki edes samaan suuntaan. Noin. Okei. Mennään takaisin. Heater, silikon ja vegetube ice ja silikon. Mikä toi? No niin, toi heaterit tuo taustalla näkyy ton menun läpi, niin se on vähän mielenkiintoista. Ironia olisi paljon. Titania. Jos dumpataan tänne vaan kaikki ja lähdetään mainausretkelle. Mitäs meillä? No hitto. Kello juoksee taas sellaista vauhtia, että täytyy kohta lopetella. Mitäs meillä on? Joo, hyvä. Iron. Silikooni oli erityisesti vähissä, mutta... Ais. Hei, boksi. Olisiko toi silikooni? Joo, se oli sen muotoinen, että... Oikeesti. Iron. Tuolla on ehkä silikooni. Onko mä muuten lähellä jo pääpasee, koska nyt on vähän semmonen... Okei. Okay. Semmonen tilanne, että tuli juokstua aika kauas tosta pasesta. Joo, hyvä. Täällä oli kaikki oikein niinku pelit ja vehkeet. Onks ei oo mukana mitään? Titania. Jitteriä. Okei, uutta blueprinttiä tuppaa. Communication air. Mitäs se muuten? Ei oo alumiinia. Oho, nyt tulee koko ajan noita. Damn. Ehkä pitää juosta tonne ivupaselle ja purkaa sieltä kaikki ja tuoda tonne pääpaselle. Sittenkin. Vaikka ei tässä ole niinku mitään väliä, missä tuottaa noin resurssinsa. Ei sillä lailla niinku.
Ai niin, ja se kello. Juu, täytyy lopetella. Mutta juostaan tonne ylös vielä. Nää on aina tämmösiä nää pelit. Tän tyypin pelit, että sitä vaan jää pelaamaan. Katsotaan toi vielä. Toi vielä. Recycling machine, okei. Okay. Okei, okay, break components down. Oh, hemmetti. Valo sytty. Toi, juu, kiitoksia katselemisesta. Siinä oli päivän jakso ja se on moro.